Voidaanko tänään, kun Atte ei ole paikalla, niin ei sanota sitä uusi viikko ja uudet kujet? Mä menisin just sanoa, että kerrankin loistava startti saadaan tähän. Ei tarvitse sanoa sitä. Ei sanota. Sanotaan vaan, että moi kaikille. Ja hieno. Ei, mä en keksi mitään muuta, kun se on sanonut aina sen, niin se tulee jotenkin tuolta selkäytimestä. Ei. Mun mielestä avataan jakso niin kuin ihan eri tavalla ja pidetään kivaa. Joo, tää on kumminkin uusi viikko ja uudet kujet. Aivan, no sieltä se tuli. Sieltä hei, se tuli. Meillä on huikea vieras tänään, niin Leftis nyt tittelee, että millä me laitetaan, millä spiikeillä vieras sisään? No me laitetaan koko Suomen rakastama radiojuontaja. Juontaja, TV-esiintyjä. Hosti. Edelleenkin öljytystä lanteestaan kuuluisa Hanks. Radioääni. Onks kuusi jo? Neljä pitää vielä löytyä. Kyllä mä Kyllä lekahakkaa on. Siis, virheetön porras askelta ja mieskarkki. Juontaja. Se on tullut jo. Se on tullut jo. Mä tuli radiojuontaja. Erittäin loistavista jumppaliikkeistä radioväliajalla tunnettu mieshenkilö. Joka rakastaa punaviiniä. Ja mies, joka rakastaa punaviiniä. Esko Eerikäinen, tervetuloa. Oho. Tervetuloa Esko ja kiitos, että annoit aikaa. Siis kiitos, että kutsuitte. Nyt jotenkin tuntuu, ja tämä ei ole mitään satiirista läppää, vaan tuntuu oikeasti, että nyt mä oon päässyt niin kuin oikeaan podcastin vieraaksi. Mä oon siis juossut tässä podcasteissa, nyt ne, jotka on pyytänyt mua ja kutsunut loukkaantumaan, mutta siis nyt on sellainen, että tässä on niin kuin kaikki kunnossa. Tähän kuvataan, mutta siis täällä on niin kuin setupit kunnossa. Aja. Mä tykkään. Tää on niin kuin, mä dikkaan, koska jos tehdään asioita oikein, niin tehdään se kunnolla oikein. Oh, kiitos, jos tää nyt on, tää ei ollut vittuilu. Ei missään nimessä ollut vittuilu. Tää oli niinku pelkästään posi. Huomenna saa radiosta kuulla, että olisitte nähnyt no, mikä niin. Läällä. Sitten vittu niillä on, siis äijät painaa podcastia viikosta toiseen. Vittu niillä ei ole yhtä mikrofonia siellä ekstrana. Ja voin sanoa Esko, että meillä on oikeasti niitä mikkejä joku 8. Oh. Ja sit kun sit tarvii sit yhden, niin se on Ate-autotallis. Ei mä ymmärrän, Meillä on siis Bauer Media, joka on niin iso radiotalo, niin siellä on päällä tuntuu, että lentäisi Aeroflotilla. Mutta siitä huolimatta tehdään lähetyksiä ja kaikki hyvin. Sä voit huomenna radios kertoa, että puuttuu yksi mikki, niin perustajajäsen joudut jättää sivuun. se on heittäytymistä. Se painoi itse semmoisen tuottajatuoliin ja katsoi sivusta. Täällä ei painaa. Nyt mulla tuli vähän paineet, kun nyt mä aloin katsoa tarkemmin, niin se tuijottaa koko ajan. Se on tuottajan paikka. Se on tuottajan ilme. Hei, ensimmäinen kysymys, nyt ihan lähdetään kaikkiin kiinnostaa varmasti, että mitä Esko kuuluu? No kiitos. Tuo on hyvä kysymys, koska aina kun ihmiset kysyvät, mitä kuuluu, niin poikkeuksetta varmasti kaikki vastaa, että kiitos, hyvää kuuluu. Mullakin kuuluu hyvää, mutta tässä on paljon tapahtunut taas niin kuin lyhyessä ajassa. Just tulin Kolumbiasta hetki sitten. Itse asiassa me oltiin Lärvisen kanssa menossa samalle lennolle. Oliko? Joo, mä olin tulossa Dallasin koneeseen teidän kanssa. Sä et sit tullut ikinä siihen koneeseen? En, kato, me ei päästy, kun mun äiti, jolla on siis Kolumbian passi, niin hänellä on ollut viisumia. Aijaa. Ja me jäätiin edes tsekattu sisään. Me jäätiin siihen niin kuin tiskille. Eli siis Esta puuttu. Esta oli puolittain tehty, mutta vaikka se olisikin tehty, niin kato, sillä Kolumbian passi, niin siellä pitää olla viisumi. Ajaa, että Esta ei riitä. Ei riitä. Okay. Ja sano vaan suoraan, että sori, ei voida ottaa. Että mieluummin se tehdään niin, että te jäätte mieluummin tässä, kun se, että lennätte Dallasiin ja tuutte takaisin. Niin lähdin viemään äitin Kolumbiaan ja tässä on niin kuin tapahtunut paljon semmoisia perheen sisäisiä asioita, mutta olosuhteista huolimatta niin hyvää kuuluu. Kyllä mä yritän pitää semmoista niin kuin positiivista vireyttä. Mä tuossa aika paljon avaudun omassa somessa ja kerran väillä niin kuin niistä ikävistäkin asioista, niin sitten
Jyrki 69 Sixtinä naisessa sanoi mulle, että nyt lopeta se synkistely, että hän on itse vampyyri ja häntäkin alkaa itkettää. Niin, jotka oli muuten samassa sama koneessa. Oli, ne oli, jätkät oli menossa Meksikoon. Meksikoon keikalle, kyllä. Että tota, että se lento jäi nyt välistä, mutta hyvää kuuluu. Olosuhteihin nähden niin hyvin voidaan. Ja todennäköisesti sä oot missannut koneessa, niin että sä oot päässyt Lärvisen viereen istumaan. Voin kertoa, että se on hyvin mielenkiintoinen kokemus, varsinkin jos puhutaan esimerkiksi 10 tunnin lennosta. Niin tota, nyt mä oon ylipainoinen. Ei, mulla, ei, mulla, ei tota, sä ite nyt menit tohon. Ei mulla riitä natsat ykkösluokkaa. Koska en, oletan, en, että... en ollut. Et ollut. Mä olin premium ekonomissa. Okei, okay, no. Eli vähän enemmän jalkatilaa. Joo, joo. Missä 69 oli? No oli siellä ihan perällä. Hattuhyllys. Joo. Okei, okay, no mä olisin ehkä sinne joutunut. Hei, tota, sä mainitsitkin jo Kolumbian, niin tota... Sä oot syntynyt noin 50 vuotta sitten Bogotassa, Kolumbiassa, eikö näin? Joo, 50 vuotta taas. Aika lailla 50 vuotta ja nyt itse asiassa kuukausi päälle. Joo, ja isä suomalainen, äiti kolumbialainen. Joo, melkoinen sekoitus. Joo, että ihmiset on viettänyt erilaisia lapsuuksia. Sä oot varmaan sulla omanlainen ollut ja sä oot varmaan sitä jossain avannutkin monta kertaa, mutta varmaan kuuntelijat haluaa kuulla tässäkin, että millainen sun lapsuus Kolumbiassa on ollut? Mitä kaikkea siellä on saanut nähdä ja kokea? On se aika erilainen, jos vertaa esimerkiksi vaikka mun oman tyttären lapsuuteen, joka on saanut viettää sen täällä. Se oli erilainen. Se oli aika semmoista suojattua siellä Kolumbiassa siihen aikaan ja edelleenkin on jokseenkin turvatonta. Tai sanotaan näin, että siellä on niinku että ehkä se turvallisuuden tunne on ihmisillä vähän kateissa. Että siellä, niin kun, siellä sitä pelkoa kylvätään kyllä niin kun joka tuutista. Ja se tarttuu aika helposti. Ja se on niin kun semmoinen mielikuva, mitä mulla on lapsuudesta, että me pelättiin jotain, mutta me ei oikein tiedetty, mitä me pelätään. Että pelattiinko me huumekarteleja, pelattiinko me varkaita, pelattiinko me kidnappauksia. Jotain me pelättiin, mutta aina sai olla niin kun pelkäämässä jotain. Ja se niin kun, se oli sen takia aika suojattua, että jos me saatiin leikkiä, niin me leikittiin jossain aidatussa alueessa, jossa oli vartioit ulkopuolella. Ja sitten meidät kuljetettiin ovelta ovelle. Ei ollut sellaista vapautta niin kuin täällä, että silloin kun mä muutin Suomeen, niin me mentiin leikkiin Perkkaan puiston poliisia rosvoa. Ja ketään ei kiinnostanut, kunhan tuli kotiin 9. Niin siellä ei semmoista ollut. Et siellä niin kuin haettiin, vietiin, valvottiin, oltiin ja tota... Onnellinen lapsuus, mutta se varjosti niin kuin se tavallaan semmoinen niin kuin koko ajan se turvaton olo siinä ympärillä. Se oli läsnä ihan koko ajan. Onnellinen lapsuus, mutta ei varmaan ihan täysin erilainen sitten kuin Suomessa, just kun on se pelko siellä koko ajan, sitä joo, luotsetaan oikein enemmän. Joo, ja sitten siellä taas niin kuin se, että kun se yhteiskunnallinen ero oli aika konkreettista, että siellä on niin kuin koulut, ja sitten on yksityiskoulut. Ja me oli se etuoikeus, että me saatiin käydä yksityiskoulua, niin sitten siellä oli koulussa koulupuvut. Mä olin nunnien johtamassa koulussa, joka nyt tuntuu tosi kornilta, jos on ollut stripparina hankseissa, niin se, että jos nunnat olisi siihen aikaan tiennyt, että tämä oppilas tulee riisuutuu poliisipuvussa, niin... Ei olisi 10 aavemariakaan riittänyt siihen. Kansat lähettänyt sille kouluun jotain kuvista näin. Joo, täällä se poika painaa, mutta tota, et siellä oli niinku tavallaan, että et kellä oli rahaa, niin ne oli hyvässä asemassa. Jos ei ollut rahaa, niin sit ei ollut rahaa, että sekin näkyy siellä. Mutta aika, siis mä asuin siellä 10 ikävuoteen asti, että sitten mä muutin pois sieltä, niin se jäi vähän lyhyeksi se lapsuus. Miten Esko, moni suomalainen, en minä, enkä moni mun ystäväkään, ei ole varmasti käynyt Kolumbiassa, eikä varmaan Chareborin aurinkomatkat myy mitään pakettimatkoja Kolumbia, niin onko se tänä päivänä se semmoinen Kolumbia, mitä me ollaan nähty Netflixistä, Pablo Escobar? No itse asiassa Chareborin jossain vaiheessa myy matkoja Cartagenaan, okay, joka on siis Pohjois-Kolumbiassa oleva tämmöinen rantakaupunki. Mutta siis se itse sarja, mikä pyörii Netflixistä, niin se on hyvin tehty. Mä siitä tykkäsin sen takia, koska se oli tehty autenttisessa paikassa Kolumbiassa. Ja ne, vaikka siinä oli fiktiota, mutta siis aika oikein, niin kuin siinä näytettiin oikeasti sitä, mitä se oli silloin just 80-luvulla, kun mä olin siellä lapsena. Mutta ei se Kolumbia ei ole pelkästään sitä. Ja se
toki se yhdistetään aina siihen kokaiiniin ja Pablo Escobariin, mutta onneksi siellä nyt mäkin teen sitä työtä, että se muutetaan se ajatusmaailma ulkomailla, että siellä tunnetaan jo James Rodriguezta ja siellä tunnetaan J Balvinia ja Malumaa ja Shakiraa ja tota, niin kuin, musiikki, ruoka, luonto, se on tosi kaunis maa, se on tosi rikas maa. Siellä on enemmän, siellä on niin kuin 53 miljoonaa ihmistä, joista varmasti 50 on mahtavia. Loput on sitten taas jotain muuta, mutta, tota, mutta on, onhan se tietenkin niin kuin, siellä on paikoissa turvallista olla, mutta sitten sellaisia paikkoja, minne ei kannata mennä. Mutta niitä on myöskin täällä Helsingissä. On. Siellä on varmaan vaan vähän laajemmassa mittakaavassa niin, se homma. Että. Niin, mutta mulla on paljon kavereita ja paljon ihmisiä, jotka niinku tuttuja, jotka matkustaa, jotka haluaa kokea Etelä-Amerikan. Ja tota, menkää ihmeessä. Et kyllä se on semmoinen paikka, jonne kannattaa mennä ja lähteä käymään. Mä oon hirveän ruoan ystäväni. Mikä on kolumbialaista perinneruokaa? No se riippuu mihin paikkaan sä meet. Jos sä meet rannikkoon, niin sit siellä on tietenkin kalaa. Se on itse asiassa, Kolumbia on siinä mielessä aika rikas valtio niin kuin paikassa, että sehän sijaitsee päivän tasajan on niin kuin tavallaan keskellä Kolumbiaa ja sitten Kolumbialla on niin kuin rannikko Pacific Oceanin kanssa ja Atlantin kanssa, eli Tyynenvaltameren. Se on niin kuin tavallaan niin kuin kahden meren välissä. Niin siellä on kalaa, mutta sitten sit siellä on hyvää lihaa, karjateollisuus on paljon, sitten siellä on maissia, riisiä, salaatteja, hedelmiä, miljoona eri, että sä voit niinku napata puusta suoraan. Ei tarvitse miettiä, että onko nämä mangot kypsiä vai ei, tai avokadot kypsiä ei. Että tota, hyvää ruokaa siellä kyllä on. Noni, Tismo, me lähdetään. Pari laihakokkijaksoa sieltä. Pari laihakokkijaksoa Kolumbiasta. Sä mainitsitkin jo, että 10-vuotiaana sitten niin sanotusti vaadut maisemaa. Esimerkiksi sun isäs alkoi suunnittelemaan levottomuuksien takia. Oliko näin vai? Joo. Mun isä oli siis Kolumbiassa ollut jo. Mun äiti oli hänen toinen puolisonsa ja hänellä jo siis aikaisemmin oli jo vaimo, josta hän erosi ja sitten kun hän rakastui äitini ja sitten minä ja siskoni synnyttiin, niin siinä kohtaan 80-luvulla alkoi olla jo se nimenomaan se Pablo Escobarin aikakausi ja se oli sitten Kalin kartelli ja aika paljon räjäyteltiin siellä pommeja, autopommeja ja kidnappattiin ihmisiä ja poliitikkoja tapettiin, poliisi tapettiin. Et tavallaan se oli semmoista aika, että kun sä lähdet jonnekin ulos, niin sä et konkreettisesti koskaan tiennyt, että missä räjähtää. Joo. Ja eihän sitä lapsena tietenkään itse tajunnut mitenkään pelätä, mutta me asuttiin semmoisessa paikassa, jossa, tai oikeastaan, että missä vaan saattoi tapahtua. Ja ehkä viimeinen pisar oli sitten isälle se, kun hänetkin napattiin. Oho. Oli pari päivää, 2-3 päivää oli kidnappattuna. Ja sitten hänet päästettiin vapaaksi niin, että hänet oli huumattu ja hän oli sitten täysin alasti semmoisesta metsän laidalta löytynyt. Ja se säikäytti aika paljon, että ehkä se oli semmoinen, mikä niinku silloin edesauttoi sen, että hän mietti, että okei, nyt me lähdetään helvettiin täältä nopeasti. Joo, no voin kuvitella kyllä. Mä tiedän, kyllä sellainen niinku, varmaan itsellekin. Joo, mä mietin vaan, että niinku, onko tämä, puhutaan Etelä-Amerikasta, niin onko tämä pelkästään Kolumbian. Musta tuntuu, että onko se niinku, itselle jotenkin semmoinen kuva, että se on vähän niinku ympäriinsä Etelä-Amerikassa saattaa olla vähän semmoinen ongelma, että se levottomuus on läsnä. Se on joka paikassa siellä, että on niinku Brasilia on ihan samanlainen, mutta sitten Kolumbia tulee ehkä siinä kärjessä. Kolumbia, Peru, Argentiina. Varmaan siis sen takia, koska siellä niin kun, siellähän on tosi paljon hyvää tahtoista porukkaa. Mutta sitten siellä on esimerkiksi nyt, jos katsoo niin kun näitä poliittiset johtajat, niin siellä on niin kun, kansa jotenkin niin sinisilmäisesti valitsee niitä ihmisiä, koska siellä on niin hyvä sydämisyys. Ja jotenkin ajatellaan, että no tämä varmasti auttaa meitä viemään eteenpäin. Kolumbiassa on tällä hetkellä presidentti, joka ajaa sen maan ihan varmasti semmoisen sekasortoon, että siellä tulee olemaan tosi paha tilanne. Venezuelassahan on diktaattori, joka on vetänyt sen maan ihan pöntöstä alas. No. Ja sitä kautta sitten sieltä on tullut pakolaisina
pakolaisvirta Kolumbian yli 5 miljoonaa venezuelalaista. Se tilanne siellä on... Yhden Suomen verran on tullut. Joo. Et kun täällä puhutaan se, että tuolla Raja-Joosepissa on tullut 20, niin siellä on 5 miljoonaa tullut. Niin jotenkin on surullista nähdä sitten täältä käsin, että miten niin rikas maa niin kuin kaikkineen, niin ajetaan niin kuin konkurssia. Ja sitten kun siellä, jos ei ole rahaa, niin ei ole rahaa. Ja sitten siellä ihmiset keksii keinot ja sitten nämä ihmiset, joilla on nämä ajatukset vähän niin kuin ehkä ei niin hyvät, niin ne tajuu, että kidnappaamalla, ryöstämällä, tappamalla saa rahaa elantoon ja huumeita kuljettamalla, niin sittenhän ne tekee sen. Sen takia mä itse asiassa, kun mulla on itsellä jäänyt sellainen kuva just, että ihmishengellä ei välttämättä ole hirveästi merkitystä. Mulla on yksi kosketus Etelä-Amerikkaa, Brasiliassa MM-kisat ja 2014, niin mä olin Recifessä. Mm. Ja mä muistan, kun mä olin vanhassa kaupungissa siellä, ja meillä tietenkin oli opas sanoa, että älkää menkö yksin mihinkään, älkää liikkuu pimeällä kujulla, menkää aina porukka. No mitä tekee suomalainen, kun se on ottanut vähän punaviiniä, niin yksi pimeällä kujulla vanhassa kaupungissa, sitten johonkin sisään. Oliko sulla spiidot jalassa? Ei ollut, luoja kiitos. Mutta mä painoin, siis niin tyhmä olin, että mä painoin Argentiina koko peli asussia välillä. En tiedä, miksi mä istun vielä tässä. Mutta se, että mä olin siellä baarissa ja Mexico Citystä oli pari jätkää siellä. Mä alettiin puhua futiksesta ja ihan niitä näitä. Sitten mä sanoin, että mä lähden nyt jatkaa matkaa, että mä katson, mitä tuo kuilu on muita. Niin se toinen jätkä otti mua kiinni olkapäistä, sanoi, että älä lähde mihinkään, että on aika vaarallinen paikka. Ja sitten sen verran mä tajusin siinä, mä olin miettinyt, että hetkonen, että tuo Mexico City jätkä, ja mä oon ymmärtänyt, että Mexico City on aika vaarallinen paikka, niin jos se sanoo, että täällä on vaarallista. Mm. Niin sitten mä menin siihen ulko-ovelle ja katsoin, niin siinä oli tieposki täynnä. Se oli vanhoja autoja, ikkunat auki ja täynnä äijinä autot ja luu ulkona ja tatskattu läpi se ja katsoo varmaan, että ketä siinä pyörii. Ja sitten mä olin ihmettänyt, että miksi noin takseen iso jono siinä baari edessä, mutta sitten mä ymmärsin, että täällä varmaan kannattaa hyppää tuohon autoon suoraan. Sen takia mä mietin että... Joo, ja siellä on siis, kun jotenkin se on niin julma, sitähän ei, me ei tajuta sitä, kun me ei eletä sitä elämää, mutta siellä niin kuin jos esimerkiksi, kun täällä on puhuttu nuorisojengistä ja rikollisuudesta ja sitä, mitä se on, niin Jos siihen ei täällä puututa, niin se tulee olemaan tosi iso ongelma, mutta siellähän se on ollut jo vuosikausia, että siellä on tiedätkö lapsia, jotka niin kuin imppaa liimaa ja tavallaan niin kuin, ne on niin turtia siihen elämään, että jos sä näet, että sulla on kello, niin sä näet vain sen kellon, mutta se ihmishenki ei maksa siinä mitään. Niin. Ja sit mä en tiedä, että siellä on hurja tilanne, että siellä on niin kuin paatuneet ihmisiä, kellä niin kuin tiedätkö, ei niillä ole mitään väliä, mitä sulle käy, kunhan sä itse vaan saat sen mitä kello. Sä haluat. Niin, just näin. Ja se on niin kuin tosi vaarallista, koska ne on tosi vaarallisia ihmisiä, ei niin kuin haluaisi kohdata sellaisia ihmisiä. Ja sit kun siellä on miljoonia ihmisiä, sä katot. Että tossa just kun mä olin siellä Kolumbiassa, niin Luchon, eli Liverpoolin pelaajan, Diasin isä ja äiti oli kidnappattu. Ja äiti päästettiin saman tien vapaaksi, mutta se Luchon isä oli 13 vuorokautta niin kuin kidnappattuna tämmöinen kapinallisen kuin ELN, joka on Pohjois-Kolumbian ja Venezuelan rajalla. Ne oli vienyt sen isän sinne Venezuelan puolelle ja sitten oli saanut rahat, niin sitten ne oli päästy vapaaksi. Ja siellä puhutaan, että myöskin niin kuin Venezuelan presidentillä on ollut osuutta siihen asiaan. Että kun siellä on... Se on niin korruptoitunut se maailma siellä, että se on niin kuin hurjaa. Kyllä tuo hurjalta kuulostaa. On. Tämä kuulostaa niin Netflix-jutuilta. Se on, ja se on ihan täysin Netflix-kamaa, mutta se on semmoista todellista Netflix-kamaa. No, että. No mitäs 10-vuotiaana saavut Suomeen ja yksin? Yksin. Niin miten sä pärjäilit, kun muu perhe jäi Kolumbiaan ja miten se niin kuin kaikki alku meni siinä? No ei, kyllä siinä 10-vuotiaana, kun sä tuut vieraiseen maahan, tuntemattomien sukulaisten luo, ketä sä et ole nähnyt kuin kuvissa, niin yllättävän hyvin siihen nähden, että siinä olisi voinut, tiedätkö, heikompi ihminen mennä semmoisen paniikkiin ja lukkoon, että olisi voinut olla jotain hätääkin, mutta en mä tiedä, mä jotenkin aina ollut niin eläväinen ja semmoinen sosiaalinen, että se oli onneksi kesä, kun mä tulin, se oli toukokuuta, menin suoraan tästä Helsingin-Vantaan lentokentältä, lennettiin tuonne Kuopioon. Heillä oli mökki siellä Kalajoen, mikä se on se joki siinä? Kallavesi. Kallaveden siinä rannalla oli tämmöinen mökki ja
siellä mä olin koko kesän. Ja se oli jotenkin semmoista, niin kuin, se oli semmoinen perinteinen suomalainen kesä. Siellä soudettiin ja käytiin saunassa. Ja mato-ongella. Ja. Mato-ongella ja siellä mä opettelin suomea. Vehmersalmi oli tämä paikkakunta. Ja jotenkin niin kuin 10-vuotiaana sitä lapsena katsoi sitä maailmaa eri silmiin. Ja ei sitä, niin kuin, sitä ajattelin vaan, että vitsit, onpas kiva, ihana kesäleiri. Joo, sukulaiset otti tietenkin hyvin vastaan. Mitäs niin kuin muu suomalaiset, nuoret, lapset? No siis niin siihen, oliko hyvä vastaanotto ihan hyvä silloin? No siis siihen aikaan täytyy kyllä sanoa, että oli. Mä olin siis meidän koulun. Sitten kun me kesä oli ohi ja me muutettiin Espoosen siihen sukulaisten luokse tai sukulaisperheeseen, johon mä jäin asumaan. He oli kaksi lasta, poika ja tyttö. Mä olin niin kuin tavallaan keskellä siinä, että se poika oli mua nuorempi ja se tyttö oli mua vanhempi. Mä olin se keskimmäinen siinä, niin mä aloitin heti nelosluokalla tuossa Perkkaanpuiston koulussa ja mä olin siis koulun ainoa ulkomaalainen, mikä on tällä hetkellä no, nykyään se ei, aika ei, harvinaista. Ei. Ja mä olin siis päinvastoin, mä olin semmoinen tosi erikoisuus, tytöt tykkäs heti, kun oli tämmöinen tummatukkainen. No yllätys, kolumbialainen. Ja sitten aika nopeasti myöskin mä sain siis kavereita, että kun mä olin joku missä sen kesän aikana oppinut sillä kiitettävästi suomea, että mä pärjäsin. Niin sit mä sain nopeasti kavereita ja en mä oikeastaan niinku koskaan kokenut. Yksi semmoinen kundi oli, joka aina yritti vähän härnätä haukkumalla Kolumbian, mikä se oli, Kolumbian manki. Mutta mä vedin sitä kerran suoraan nenään, niin se loppui siihen se huutaminen. Niin sit sen jälkeen tavallaan niinku sit se rauhoitti sen tilanteen. Mä en usko, että väkivalta on mihinkään ratkaisu, mutta mä koin sillä hetkellä, että se oli ihan oikeutettu ja sitten mä ystävin, mulla oli siis tosi paljon kavereita. Ja mä sain tosi paljon kavereita. Varmaan osittain sen takia, että se oli jotenkin heistä kiehtovaa, että tämmönen kolumbialainen poika tuli yhtäkkiä heidän piiriinsä. Se oli musta siistiä aika. No, voi kuvitella. Joo. Ja kundit tykkäs muut, kun sä veit kaikki naiset. Ja. No ei, kun ne hakeutui, kato Esko äipiiri, että nekin pääsi niin, osikkoon. Se oli jännä juttu silloin nelos- ja vitosluokalla varsinkin, niin sitten tämmöiset niin kuin siihen aikaan, en mä tiedä varmaan edelleenkin sama, että jos sä oot ala-asteella, niin sä oot ala-asteelaisten kanssa ja yläasteella yläasteen kanssa. Niin mä olin silloin nelos-vitosluokkaan, niin mä olin kasiluokkainen tyttöystävä. Mikä oli, kova. Mikä oli tosi kova juttu. On. Niin, niin se oli semmoinen niin kuin jo pelkästään sinänsä iso juttu, mutta kyllähän sitten tietenkin niin kuin just kun mä en ollut tottunut semmoisen vapauteen, tiedätkö, että mä en ollut tottunut siihen, että mulle laitettiin vaan avain. Muistatteko siihen aikaan oli semmoinen avainrengas, vähän niin kuin puhelin, kun oli se puhelin semmoinen vanha puhelin, mikä... Niin se on tämmöinen. Just tommonen. Kirkkaan vihreä tai kirkkaan keltainen. Just sellainen. Missä ruuvataan sitä. Just. Ja sitten kun se ruuvaa avain, liian vähän yhtäkkiä alas semmoinen. Talettiin kaulaa ja sitten tähän avain vaan roikkuu. Just näin. No. Semmoinen, niin kato, mä sain semmoisen. Ja sitten mulla oli helkama kuusivaihteinen kundien pyörä, niin ne molemmat avaimet siinä ja sitten mä menin ja tulin. Niin tavallaan semmoinen vapaus tuntui ihan semmoiselta tosi omittain. Ei ole tottunut aikaisemmin. Ei ollut tottunut. Tiedät, se aina haettiin ja vietiin ja oli tosi tarkka. Ja nyt yhtäkin, kun sitä ei ollutkaan, niin oli jotenkin semmoinen olo, että vitsi, että tällaistako se on. Pikku Esko oli silleen, wow. Kyllä. Sä oot asustellut eri puolilla Suomea. Sitten tuli armeijat sun muuta. Meillä on semmoista tietoa siis, että sä oot armeijan vuoden jälkeen, niin sä oot muuttanut Helsinkiin. Ja sä oot päätynyt venezuelalaisen suurlähettilään autokuljettajaksi. Pitääkö tää paikkansa? Joo. Mitä tää on niin kuin mennyt? Mitä sä oot päätynyt tähän pisteeseen? No tää on niin korruptoitunut tätä. No nyt jos olisi joo, siis siihen aikaan Venezuelalla oli ihan niin kuin kunnon lähetystä täällä ja mä olin siellä jonkun aikaa, tein siellä hommia, siis varmaan lähinnä sen takia, koska mä osasin puhua espanjaa. Mä olin siihen aikaan ajanut myöskin taksikortin Helsingissä, että mä tiesin paikkoja ja sitten mulla oli turva-alan koulutus siinä takataskussa. Niin ne oli semmoiset, mitkä painoi, mutta se oli aika lyhytaikainen pesti, koska ensinnäkään siis Venezuelan suurlähettiläällä ei täällä Suomessa ollut siihen aikaan mitenkään hirvittävän iso mandaatti. Tai että ei ollut sellaista, tiedätkö, että se kävi kaikissa kokkareissa ja milloin oli minkä maan kansallispäivä ja milloin oli kenenkin järjestämät T-kutsut. Ja sitten sitä ajettiin sinne residenssiin ja sitten siellä odoteltiin ulkona ja ihmeteltiin, että milloin se tulee ulos ja sitten se tuli. Et se oli tavallaan semmoista niinku
taksikuskin homma vähän paremmalla autolla. Tai itse asiassa ne taksit oli ihan samanlaiset. Mä olin semmoinen 500 S-Mersu, mutta sit mä olin jonkun aika, mutta se aika nopeasti loppu, koska siinähän ei ollut niinku mitään sellaista. Mä olin jo silloin mennyt naimisiin ja mulla ei ollut niinku tavallaan, että mä tiesin, että mä menen aamulla 7 töihin, mutta mä en ikinä tiennyt, että mä pääsin. Ja sehän oli tosi vittumaista, kun mä en voinut ikinä sopia mun silloisen puolisonkaan, että mä tuun hei 7 kotiin. Koska mä tiesin, että okei, 7 on Intian lähetystön kokkarit ja ne saattaa loppu sitten, kun se suurlähettiläs lähtee menee sieltä. Ei se kauan, monta lasia viiniä hän juo. Niin, ja sitten kun se oli vielä uusi suurlähettiläs, niin hän oli semmoinen, joka meni ekana kokkareihin ja lähti vikana sieltä. Totta kai. Niin, Eskolle pitkiä päiviä. Se oli siis todella semmoista, että mä tiesin, että aha, no niin, täällä ollaan sitten monta tuntia. Niin se oli aika, ei sitä kauan jaksanut tehdä. Mut mitäs sitten toi Skandinavian hanks? Joo. Mä itse kiinnostaa aina, kun tykkää, mä ihan mielellään voi ketkuttaa pienissä asusteissa. Joo. Ja mä tiedän, että Jontukin salat haluat. Siis mähän valitin hanksia aina pikkutyttönä. Joo, kyllä. Niin mitä sä päädyit tällaiseen ryhmään ja tällaiseen hommeliin? No siis sehän on tämmönen niin kuin kaveriporukan kasaama juttu. Mä silloin kun mä olin naimisissa tämän mun ensimmäisen puolison kanssa, joka oli ammatiltaan tanssija, niin hän silloin tunsi jo Maunon, Petri Ahosen, joka on Hanksien perustajajäsen. Ja Mauno siihen aikaan teki aika paljon kaiken näköistä teatterihommaa ja sitten hän oli Iiro Seppäsellä mukana tanssijana ja esiintyjänä siinä. Ja Mauno sitten sai jostain päässä. Hän oli jotenkin niin kuin tämmöinen ryhmä oli jo kasattu, mutta se oikein niin kuin lähti, sitä keikkamyyjä ei oikein niin kuin osannut myydä sitä. Ja sitä vähän niin kuin kopsattiin Chippendalesiin. Ja sitten Mauno oli silleen, että vitsi, että kun täällä on kumminkin kysyntää, että tämä on semmoinen juttu, mitä kannattaisi tehdä. Ja sitten Mauno kasasi oman porukan. Siinä oli niin kuin sitten siihen ihan alkukarkeloihin tuli Jukki. Sitten oli Samuli Järvinen ja sitten oli yksi Mäkisen Tommi ja Nummenmaan Mikko. Se oli niin kuin se tavallaan se ydinporukka. Ja ne lähti tekemään vähän niin kuin semmoista Suomen Chippendales nimellä. Joo. Ja sehän oli enemmän semmoista tanssillista, että siinä ei ollut niin kuin vielä semmoista niin kuin riisuutumista, vaan siinä oli enemmän semmoista niin kuin vähän niin kuin poikabänditanssiaspekti. Ja sitten jollain keikalla, muistaakseni joltain, revittiin se paita jotenkin pois päältä tai jotain, ja sitten se hysteri oli tietysti ihan älytön. Sitten tämmöiset vitsi, että pitäisiköhän tästä niin kuin alkaa riisuutua. Mutta ei sillä tavoin riisuutu niin kuin silleen, että sä meet lavalle. Niin kolmessa sekunnissa mun asioita. Kolmessa sekunnissa, niin. Suomalainen mies. Niin. Pikkujoulu. Tässä niin. Tätä nyt on. Vaan se, niin että tehdään se tyylikkäästi ja muuta. Ja sitten ne alkoi panostaa siihen, että sitten alettiin niin kuin löytää koreografit ja sitten vähän ideoita sieltä täältä. Ja sitten jossain vaiheessa mä tulin sitten mukaan, että kun mä erosin mun silloisesta puolisosta, niin Mauno soitti, että hei, että meillä on tämmöinen juttu, että kiinnostaisiko sua tulla testaamaan ja mä muistan siihen aikaan kuvattiin, mä en tiedä muistatteko semmoista ohjelman kuin Submarine. Kyllä. Joka tuli, ne oli semmoinen ohjelma, mikä kuvattiin sillä laivalla, mikä upposi puolittain tuossa Helsingin edustalla. Mikä se oli se Silja joku? Eikö Salli Albatross? Niin, Salli Albatross. Se on legendaarinen. Joo. Ja mä muistan sen, että kun se tuli SubTVille ja ne sai sen diilin sieltä ja sitten ainoa ehto oli se, että siellä ei saa niinku missään nimessä sikailla. Niin se ensimmäinen jakso, minkä ne kuvas, oli siis ihan hirveä. Musta olisi ihana, jos joku kaivasi sen. Siellä kävi vielä semmoinen tilanne, että kun se oli tavallaan se laiva oli tämmöinen niin kuin love boat -teemalla. Joo. Ja sitten jossain vaiheessa yön pimeänä tuntena joku jätkä oli innostunut ja se oli mennyt sinne uimaan. Mä laitan vähän tunnelmaa. Kyllä. Tyyliin näin. Joo. Ja joku jätkä oli sitten hypännyt altaaseen, joka oli siis tyhjä. Ja avannut päänsä, tiedätkö? Siis kuiva-altaaseen. Kuiva-altaaseen, se ei tajunnut sellaista vettä. Ja luojan kiitos, se ei halvantunut eikä kuollut, mutta siitä tuli siis, voit kuvitella helposti verta. Ja muistaakseni siinä tuli siis Medihelinkopteri hakemaan se ja oli silleen, että vittu kuvaukset se, että tätä ei enää ikinä tehdä missään. Tänne vaan nähdään niin kuin piirtää tuohon verkkotaloon, mitä tämä on tapahtunut. Mutta oikeastaan sit siinä kohtaa mä tulin niin kuin mukaan hankseihin. Se oli vähän niin kuin kavereiden. Mauno kysyi mua ja mä ajattelin, että mä tunsin jo entuudestaan silloin vähän Jukin ja Samulin ja sit jotenkin musta oli kiva opetella koreografiat ja kyllähän se oli siis tietenkin kiva, kun sä tulit lavalle ja siellä oli
vain ja ainoastaan pelkästään naisia, jotka sitten niinku kirkui ja huusi, teit sä mitä tahansa siellä lavalla, niin olihan se aika huumaavaa. Oon, mä voin kuvitella. Mä oon ollut siis Vegasissa kerran niin Chip and Dale'sin keikalla. Joo. Älä kysy miksi, mutta mä olin. Niin mä näin sen meiningin siellä. Niin kyllä mä aloin miettiä itsekin, että tässä on niinku, toi on aika kovaa touhua. Niin. Se on. Se mä en tiedä sitten, että kattooks ne sitä ollenkaan niitä viimeisille hiottuja koreografioita. Vaan ne hävenää vaan sitä, että aletaan riisua. Kyllä, kyllä. Ja sitähän se oli. Mutta sitähän ei voi tehdä heti niin kuin suomalainen mies, vaan pitää vähän antaa ensin. Ei, lämmetä yleensä sun muuta. Usko tai älä, Esko, niin mä en pysty samaistumaan tuohon. Mä en pysty samaistumaan sitä fiilistä. Mut se oli, kyllä, se mä oli tota, kyllä mä pystyn. Se oli siis sellaista, varsinkin poikamiehenä, kun olit siinä tilanteessa, niin se oli siis tosi huumaavaa aikaa. Ja siis pelkästään, sanotaan näin, että jo pelkästään se, että sä lähdet jätkien kanssa keikalle. Me oli keikka-auto, me oli keikkakaamat, me oli keikkavarasto, mistä me haettiin tavarat. Me oli selkeät, me tiedettiin aina, että missä meillä on keikat kuukausien päähän. Me tiedettiin, että okei, että nyt tänä viikonloppuna me ollaan Kuopiossa ja Joensuussa. Me tiedettiin ne yökerhot, me tiedettiin jo ne parhaimmat bilettäjät sieltä kaupungeista. Että tavallaan se oli semmoinen, mitä oikein odotti sitten keikka-autossa, niin sitten... Hiase. Hopea hiase. Kyllä. Siinä ruvettiin jo, että se vähän tissuttelee viiniin ja fiilistelemään ja niin sitten oli se keikka, mutta sitten kaikista tärkeintä oli sitten se keikan jälkeinen meininki, että sitten me jäätin bilettää ja sitten oli jatkobileitä ja sitten seuraavana päivänä lähdettiin se... Että tavallaan se oli sellainen niin kuin, se oli semmoinen kesäleiri, missä me saatiin vaan, siis me saatiin palkkaa ja saatiin esiintyä. Niin yhtä pikkujoulua. Se oli yhtä pikkujoulua. Et kyllä tykkään. Joo. Mutta sitten kyllä se myöskin sitten, sanotaan näin, että aikaisessa kutakin, että sit jossain vaiheessa se hauskuus alkoi häviämään, se ikuinen yössä eläminen alkoi vituttaa, se jatkuvassa krapulassa oleminen alkoi vaikuttaa siihen kroppaan, kroppa hajosi, ei pysynyt kunnossa. Sitten alkoi, tiedätkö, joku asia kiristää. Sitten jos joku seurusteli ja sitten oli mustasukkaisia puheluita ja sitten se purkautui kavereihin mustasukkaisella tavalla tai vitutuksena, niin sitten se alkoi niinku syömään itse itseään. Niin sitten oli semmoisia tilanteita, että oli silleen, että mihin tämä hauskuus katosi yhtäkkiä. Että se tavallaan, että sitä vaan odottiin, että pääsisi nyt vittu himaan täällä. Niin. Kai siis duunihan sekin on. Niin se kyllä. Sitten, että eikö se ole yli 20 vuotta? Et sä olit ilmeisesti joku 14-15 vuotta. Mä olin 15 vuotta. 13 vuotta. Joo. Ja 20 vuotta kaiken kaikkiaan. Niin kyllä sanotaan, että jos painat samaa rallia noin pitkään, vaikka niin kivaa kuin siellä lavalla ehkä onkin tai sen jälkeen, joo, niin varmaan, kyllähän se varmaankaan jossain kohtaa syömään miestä. Niin ja varsinkin kyllä se, että mieti, että ne 20-kymppiset eturivin likat, niin ne on jo 40-kymppisiä sit siinä, niin kyllähän se rupeaa niinku vituttaa. No, mutta siis mut eihän 40-kymppisessä ole mitään vikaa. Meillähän on siis semmoinen tilanne ollut, esimerkiksi me tehtiin siis jäähyväiskiertoja 20-vuotissynttäreiden kunniastus pari, itse asiassa vuosi sitten, koska vuosi sitten 5.12. me tehtiin meidän viimeinen keikka Helsingin kulttuuritalolla lopumyydyllä. Ja me oltiin niinku sekä vanhat että uudet hanksit siinä ja se oli sitten porukka, jotka tiedätkö, oli ollut parikymmentä vuotta koko matkan mukana ja jotenkin niinku, mä jotenkin siinä keikalla odotin, että siis, tiedätkö, jotenkin tosi nostalgista ja tiedätkö, siinä itkettäisi ja oltaisiin silleen yhdessä. Niin sitten jotenkin siinä huomasi, että vitsi, että tämä on hienoa, että me saadaan tehdä tämä, mutta että kyllä tämä on tässä. Tämä on tässä. Nähty niin jo. Tämä on pelattu hyvä läpi tämä kyllä peli. Kyllä. Joo. Mutta tavallaan se on varmaan ihan hyväkin fiilis toisaalta, että ei ainakaan jää kaivelee, että olisiko vielä. Joo, ja se oli paras, ja sen takia me tehtiin se, että silloin kun tästä tuli puheessa, niin musta oli hyvä idea, ja sitten se, että me päästiin vielä kokemaan kaikki ne meidän uudet ja vanhat kundit. Tässä on kumminkin tapahtunut niin paljon asioita tässä niin kuin 20 vuoden aikana, ja sitten joka tapauksessa ne parhaat ystävät on, vaikka meillä on ollut huonoja hetkiä, niin meillä on enemmän hyviä hetkiä, että mä oon ollut Maunon mukana joka paikassa ja Maun on ollut mun bestmanina ja hyvä ystäväni Jani, joka on myöskin sieltä mun tyttären kummisetä. Ja siellä on tapahtunut paljon asioita niin kuin elämässä, että ollaan menty naimisiin, ollaan erottu, on sairastuttu syöpään, on tiedätkö kaikkia asioita, on alkoholismia, on masennusta, kaikkea mahdollista, mutta jotenkin me ollaan silti pysytty niin kuin se ydintiimi ystävinä, niin se on ollut kiva, että se on säilynyt niin kuin kaiken ton vuoristoradan jälkeen, että
Sehän kertoo tosi ystävyydestä sitten. Kyllä, kyllä. Ja, sit on, ja onhan noin hienoja kokemuksia. Et kyllä mä oon niin kuin, jossain vaiheessa mua hävetti. Mä muistan silloin, kun mä aloitin tekemään radiota ja kaikki oli sille, että tää on se vitu Hanks-pelle. Niin mua niin kuin ärsytti se Hanks-leima tosi paljon. Mua niin kuin vittu ärsytti, että saatana toi Hanks-juttu seuraa mua. Nyt päinvastoin, nyt mä oon niin kuin tosi ylpeä siitä, koska se oli ihan aikansa ilmiö. No kyllä, ja siis ei hirveän moni tehnyt. Ja ehkä ajatellaan tässä kyllä aika samalla tavalla, että kyllä muakin tavallaan voisi hävettää jotkut asiat, mitä on tehnyt tai jotain, mutta kyllä nyt ihmisen kannattaa ajatella ehkä enemmän sillä tavalla, että kiikkustuolissa ei ainakaan tarvitse miettiä, kyllä, että jäikö kuitenkin jotain kokematta tai tekemättä. Kyllä, ja on paljon semmoisia siis keikkoja ja tommosia juttuja, mitkä niinku muistaa, että joko positiivisesti tai negatiivisesti, mutta että on päässyt tekemään. Nyt kun mä kierrän edelleenkin Suomea ja teen yrityskeikkoja tai käyn juontamassa jossain, nyt oli just vähän aika sitten Ikaalisissa, mä en lukenut Ikaalisissa sitten Hanksien. Sitten että sä muistat sen backkäden, sä muistat niitä, yhtäkkiä niitä juttuja sieltä ja sit mä oon edelleenkin siellä, niin musta oli vaan jotenkin niinku hauska. Ei tullut yhtään fiilistä, että jos lähtis vähän ketkuttaa lavalle ja vetää pikkuhiljaa vaatekappaleet pois. Ei tullut, mutta siis niinku, että on ollut hienoa, että on ollut, koska mä muistan silloin kun me aloitettiin, niin meillä saattoi olla ehkä just joku 5, 6, 7, 10 ihmistä. Sit yhtäkkiä, kun se suosio kasvoi, niin sit oli niinku paikat oli loppuun myyty, oli tiedätkö, muistan Tampereen Ilonassa, niin se oli niinku korttelin mittainen jono ja tiedätkö, et se oli niinku, ja se ei ollut enää pelkästään sitä, että mimmit tuli kattoo, vaan sit se oli niinku mimmit ja tuli mukana kattoo ja sit me saatiin sieltä paljon ympäri Suomea, mulla on edelleenkin ystäviä, jotka on niinku sitä kautta niinku tullut mun elämään mukaan, että se oli hieno ajanjakso, mä tykkään, että vaikka se paljon otti, niin kyllä se antoikin aika paljon. Kyllä. Mä oon ollut, testitekste. Olit sä Esko silloin siellä teidän, missä te treenasitte ja sitten teillä oli varas, mistä te lähditte johonkin keikoille aina tuossa stadissa? No me olin Ullanlinnassa, joo siellä. Ja mä oon 2016, Maunolle sitten, että sä laitoin viestin, että hei, olisi yksi klippi, me tarjotaan yhteen videoon, että Lärvinen valmistautuu MM-kisoihin. Ja niin tarjotaan vähän latinolantioa ja muuveja. Niin mä kävin ennen kuin te lähditte johonkin keikalle. Mä en tiedä, olit sä silloin siellä, mutta me käytiin siis kuvaaksi Lärvisen video matkalla Pietariin sarjaa. Mä en varmaan enää ollut silloin. Niin sä et varmaan olet lopettanut. Joo, mä olin silloin lopettanut. Mutta mä kävin kans Hankseen. Sitten mä jätkät pyytelin, että pystyt lähteä keikalle messiin. Mä sanoin, että en mä pysty. Niin eli sä varmaan tituleeraat nyt niinku Hanksiksi. No kyllä. Hanks niin, Joonas. Niin. Et mullahan tätä keskivartalo niinku lihakset niinku ihan oikeasti kunnossa. Oh. Mutta se oli semmoista niinku, mä muistan silloin siihen aikaan Hankseessa, kun se oli niinku miesten keskuudesta jotenkin, että silleen, että mitä on Hanks. Just näin, vie meidän muille. Mutta se oli kumminkin niinku jätkät niinku pyrki tasaisesti sinne. Ja nythän niitä on, niinku nythän niitä jätkiä on, niinku, että mä ihmettelen, no okei, pitäisi varmaan uudelleen keksiä toi konsepti. Mutta Jenkeissä Chip and Dale's toimii edelleenkin tosi hyvin. Siellä on sitten Thunder from Down Under-porukka, joka edelleenkin Jenkeissä tekee. Että kyllä siellä niinku kysyntä on, se pitää vaan jotenkin osata päivittää, mutta sitä ei meidän onneksi tarvitse enää tehdä. Mites tuossa sun titteleet, joita lueteltiinkin ja on ollut kaiken näköistä juontoa ja salkkareissakin kävit pyörähtää. No edelleenkin salkkareissa. Ei kun niin joo, sori mä en seuraa. Mun täytyy tunnustaa Santeri, mä pahoillani. Pitää ottaa seurata. Mä oon joskus kyllä katsellut sitä vähän, mutta joo okei. Mut nyt sit tietenkin oot Radio Novan iltapäivässä, radiohommiin, niin koet sä nyt, että se on sun unelmaduuni tai koet sä, että se on niinku se ykkösjuttu, että sä oot kotona siinä? On, se on unelmaduuni. Kyllä se on niinku, mä sitä hommaa, radiomaailma aukesi mulle silloin 12 vuotta sitten, kun Jaajo ja itse asiassa sapatti vapaalle. Jaajo silloin oli Lapissa vuoden sen puolisonsa kanssa, kun hän opiskeli lääketieteellisessä. Ja Jaajo lähti silloin ja silloin avautui paikka silloisen Suomi-popin aamuun. Ja mä sain silloin kutsun Janne Katajan kanssa tehdä sitä aamua ja mulla ei ollut mitään hajua, mitä radiota tehdään, mutta mulla oli hirveä into. Ja se oli tosi opettavainen kokemus vaikkakin. Ja meitä kuunneltiin tosi paljon vaikkakin pääsääntöisesti lehdet uutisoi, että ihmiset vihasi uutta Suomi-popin aamua. Koska jotenkin ihmiset oletti, että me tullaan jatkamaan aamulypsyä. Niin. Ja eihän me sitä tehty ollenkaan. Me tehtiin meidän näköistä radiota. Kyllä. Ja aamulypsy oli aamulypsy. Mutta sitten jotenkin se nälkä silloin jäi, että mä tajusin silloin, että vitsi, tää on kivaa. Mä pystyn tässä kehittymään.
Ja sitten mä lähdin kouluttautumaan ja sit sitä kautta pikkuhiljaa mä lähdin sitten tekemään, että sit mä tein kaikkia vuoroja, mitä tarjottiin. Mä tein iltaa, mä tein viikonloppu, mä tein öitä, mä tein ei oota. Tiedätkö, ja mä olin jo silloin kumminkin aikuisen iän omava ihminen, mulla oli jo pieni lapsi siihen aikaan, että se oli semmoista niin kuin hattukourassa vaan puurtamista ja puurtamista siellä nelosketjussa, ja pikkuhiljaa sitten nostettiin kolmoseen ja pikkuhiljaa kakkoseen, ja nyt mä koen, että mä oon päässyt nyt ykkösketjuun. No kyllä, varmasti kuuntelet, että heillä varmasti löytyy hirveä määrä. Ja, joo. Ja mitä tuohon Suomi-popiaamuun, niin en mä tiedä. Se, mun mielestä jos joku on tehnyt pitkään jotain ja ollut suosittu, niin samalla tavallahan taisi tämä uusi aamutiimi saada kans rapaa niskaa, kun vaihtui. Ja en tiedä, saako vieläkin, en kyllä ole nyt seurannut, mutta ihmisethän aina tottuu johonkin. Kyllä. Ja sitten se menee se oma aika, kun niin, otetaan uudet vastaan. Ja mä ymmärrän sen ihan täysin, mutta että siihen aikaan se oli tosi raju, että sit se oli sellaista, tiedätkö, niin kuin, se oli just sitä, että vitun hanksi ja saatana strippari ja Martina Nekse. Ja tavallaan niin kuin, että ihmiset ei edes antanut mitään mahdollisuutta heti dumas. Että sut tuomittiin, että oli ihmisiä, jotka olivat kuunnellut vittu ensimmäistäkään lähetystä, ja silti se oli niiden mielestä ihan paskaa. Ihan paskaa. Kyllä. Niin, tämä on tämä suomalainen mentaliteetti. No. Sama kuin käyti Iltalehden otsikoa Facebookista kommenttia sinne, ihmiset ei nekään lukee, edes klikkaa, mutta ne käy kuitenkin vaivautuu, käy kirjoittaa, että taas turha uutinen, enpä lukenut tätäkään. Mutta kuitenkin vaivaudut kirjoittaa se tonne, etkäs lukenut tätä niin, mutta ihmisiä kommentoi näin. Mutta mä oon niille ihmisille kiitollinen, tämä kiitollisuuden velassa, koska ne ihmiset opetti mulle aika paljon, ja ne opetti myöskin sen, että miten mä itse otan asioita vastaan. Tai mitkä asiat mä otan niin kuin itseeni ja mitkä kyllä mä ohitan. Sä loit henkilökohtaiset filterit. Kyllä. Just näin. Ja musta oli hienoa, koska sitten se olisi voinut olla semmoinen, mä oon miettinyt sitä, että jos kaikki olisi ollut heti silleen, että tää on ihana ja mahtavaa, niin sitten olisi aika nopeasti mennyt semmoisen tietyn oman hyvän tunteeseen. Joo, ja ollut silleen, että hei, tai jos ei olisi tullut mitään palautetta. Mutta kun tuossa tuli saman tien, niin sun piti alkaa itse miettiä, että miten sä otat tämän vastaan. Kyllä. Ja tyytyväisyys tappaa kehittävän kehityksen. Kyllä. Eli jos sä olisit päässyt siihen flow-tilaan, niin... Joo. Ja sitten taas toisaalta, jos mä olisin jäänyt sen jyrän alle, niin sitten mä olisin vieläkin siellä jyrän kyllä alle. Että kiitos näille ihmisille, niin tässä mä nyt oon 12 vuoden jälkeen tekemässä Suomen kovinta iltapäiväshowta. Ja itse asiassa paljon tulee palautetta edelleenkin tänä päivänä, että... Anteeksi, että mun mielikuva susta on muuttunut, tai vitsi, sähän ootkin. Edelleenkin sähän muuta kuin se hanksi. Niin, ja sitten mä olin silleen, että no kiitos, kiva kuulla, mutta että niin mä olin silloinkin, että sä oot vaan antanut mahdollisuuden. Niin. Juuri näin, mutta edelleenkin tullaan tähän, että ihmisellä menee aikaa tottua, ehkä joillekin se 12 vuotta. Niin, ei, kyllä. Olisiko susta, meillä oli Aajo vieraana ja se sanoi näistä aamuherätyksistä, että ei vittu ikinä tottunut aamuherätyksiin, niin olisiko susta, Esko, siihen pitkäaikaiseen aamushown vetäjä? Mä puhun nyt aamuherätyksistä. Ootko aamu vai ilta? No mä oon sekä että. Mä siis kunnioitan suunnattomasti Aajoa. Aajo on tehnyt niin kuin tässä meidän radiomaailmassa jotain sellaista todella poikkeuksellista, mitä kukaan ei ole tehnyt. Sen oma tapa drive tehdä radiota on ihan käsittämättömän hienoa. Mä oon tehnyt aamuradiota kesäsin, kun Minna ja Aki, joka teki silloin aamu, oli lomalla. Mä oon tehnyt myöskin pestejä. Mä teen sen vuoden verran aamua. Se on ihan oma, se vaatii sen oman luonteensa. Ei varmaan totu ikinä. Siihen ei totu ikinä, mutta toisaalta mä teen nyt iltapäivää ja se iltapäivärytmi on kanssa aika omanlaisensa. Mut mä uskon, että kun mä tiedän, että mä rakastan sitä, mitä mä teen, niin kyllä. Koska siis mä nyt paljastan jotain, mitä ehkä saisi paljastaa, mutta kun tää iltapäivähän ei ole tää mun viimeinen pysäkki. Et mun viimeinen pysäkki on aamu. Ja se on, aamu on kumminkin niinku radioiden lippulaiva. Niin se on se, mihin mä tähtään, mihin mä oon tähdännyt siitä lähtien, kun mä aloitin 12 vuotta sitten sen mun radiomaailman. Ja sillä Suomi herää aina. Sillä Suomi herää aina ja mä sitten olen tehnyt kaikkeni tässä maailmassa, kun mä olen saanut oman aamuradio-ohjelman. No nyt kun sä lähdit paljastaa, niin milloin me nähdään sut aamussa? Ei kuulla. Sori. Ei, kyllä me nähdäänkin varmaan. Mulla on tässä siis sen verran askelmerkkejä mä oon tehnyt, että toivottavasti pian, mutta että mä oon nyt Suvinkaan tehnyt iltapäivää viimeiset,
meillä tuli nyt 2,5 vuotta täyteen. Ja sanotaan näin, että niin kuin 3-4 vuotta on sellainen, semmoinen niin kuin, minkä mä oon laittanut itselleni ylös, että sen aikana. Mä oon ihan 50-vuotias äijä, ettei tässä hirveän monta vuotta ole. On tässä vielä paljon. No toivottavasti. Sulla on vielä paljon vuosia. Mut siis sanotaan näin, että niin kuin, tavoitteena olisi 2 vuoden sisään olla tekemässä aamuradiota. Onks musta siihen? On. Miten mä jaksan herätykset? En tiedä. Mä arvostan Minna Kuukka, joka on tehnyt siis pelkästään ja vain ja ainoastaan aamuradiota. Hän herää joka aamu. En tiedä, kun hän on hänen vierestä, että herääkö kuinka iloisena. Mutta kun tulee studioon, niin hän on tietysti iloinen. Kimmo Vehviläinen, joka tekee meillä aamua, on samanlainen aamupuurtaja, niin se, mut kyllä se sitten rajoittaa sosiaalista elämää. Joo. Tosi paljon. No ihan varmasti. Vähän pikkukakkosen jälkeen nukkumaan. Ja kun mä oon semmoinen, että mä tykkään valmaa, mä tykkään katsoa futista, mä tykkään katsoa lätkää, mä tykkään käydä bilettää. Niin sitten se on vaan 2 tunnin unet ja biisarppi käteen. biisarppi käteen ja suoraan silmät, vaan baarissa. Silmät kyllä. Ihan lautasina aina siellä. Esko aamussa. Kyllä. Sitten rupeaa se energiataso tippua tunnin hei, jälkeen. Itse asiassa niin ennenhän toi oli ihan mahdollista. Jengi ei edes dumannut, mutta nythän noi oli ollut jossain just jo kuoli. Mä en muista kuka radiojuontaja oli ollut jossain pikkujoulussa. Tuukka. Ja siitä tuli hirveä paskamyrsky. No kyllä mä muistan nää Jaajonkin kerrat, kun se ei, pari kertaa painoi suoraan radioon. Joo, mutta se oli silloin ihan ok. Mutta nyt tukee niin hirveä paskamyrsky. Se oli hyvin hauska. Mä kuuntelin sitä aamussa. No hei. Silloin kun tehtiin sitä Suomi-popin aamua 12 vuotta sitten, mä muistan, että siihen samaan syssyyn kuvattiin ihan sitä ensimmäistä sinkkulaiva-tuotantokautta, mitä ikinä tehtiin. No. Ja siinähän mulla ei ollut mitään semmoista työntäjän roolia, vaan me tehtiin Hanksien kanssa keikkaa. Mä muistan sen, että me aina lähdettiin torstaisin vanhasta, tai tuolta Jätkäsaaresta Tallinnaan. Mulla oli silloin aamulla lähetys, mä menin illalla kello 18 laivaan, vedettiin Lärvit, tehtiin Hanksien kanssa yöllä keikka ja mä aamulla hyppäsin Copterlinen kopterilla stadin ja mä olin 6:30-7 aamulla stadissa. Lapataksilla. Ja siitä suoraan studioon tekee aamu perjantai-lähetyksen Jannen kanssa. No. Ja voin sanoa, että muutamia kertoja oli samalla silmillä, kun tuli tekee. Vielä käytävällä kuuluu mutta joka kerta sitä mietit, että olisi voinut tämä helpomminkin tehdä itselleen. Mutta, no joo. Mutta sit siitäkin on hauskaa muistaa, mutta että se on se aamuradion tekeminen, se on ihan oma taitolajinsa. Tuossa sivuttiin jo vähän ehkä, kerroit yhdestä sun unelmasta tai se tavoitteesta, ainakin työn saralla, niin onko mitään muuta? Voidaan puhua työn saralla tai ylipäätänsä elämässä niin unelmia, mitä sä haluat vielä on täyttää, ja, tai jos sä mietit, missä sä näet itse 5 vuoden päästä? No kyllä mä haluan nähdä itseni onnellisessa parisuhteessa, tai parisuhdekin riittää. Tai suhde. Tai suhde. Vai pari suhdetta. Mutta siis jos puhutaan ammatillisessa mielessä, niin kyllä mä silloin haluan nähdä itteni tekevässä aamuradiota tai johtamassa jotain radiota. Mä jotenkin haaveilen myöskin siitä, että mä pääsin tekemään telkkariin semmoista mun näköistä ohjelmaa. Mikä on sun näköinen ohjelma? Semmoinen, mulla on siis ollut muutamat ajatukset vetämässä, mä nyt voin kertoa tässä. Mutta esimerkiksi mua kiehtoo tosi paljon näyttää Kolumbia, Etelä-Amerikkaa mun silmiin. Semmoisia asioita, mitä esimerkiksi, kun ihmisiä hirveästi kiinnostaa ja kiehtoo esimerkiksi kolumbialainen, että ylipäänsä etelä-amerikkalaisen kulttuurin, miten juhlitaan vaikka häitä tai hautajaisia tai tiedätkö, asioita, mihin mä voin viedä sisään ja olla suomalaisena antamassa niitä ulos. Eli vähän niin kuin nykyajan folkkevesti. Vähän niin kuin ehkä nykyajan folkkevesti. Mennään vielä vähän niin kuin diipimmin sinne niin kuin kulttuuriin. Kyllä. Joo. Kyllä, ja niin kuin ehkä näyttämään sitä puolta niin kuin Etelä-Amerikasta. Semmoinen ohjelma, tai sitten semmoinen keskusteluohjelma, jossa voidaan, semmoisia unelmia on. Sitten mulla on myöskin semmoinen unelma, mä en tiedä, kun te olette nähneet Rocky 5 tai 6. Siinä Rockillahan on puvun takki ja sillä on oma ravintola, jossa se käy kiertämässä pöydästä pöytään ja kertomassa vähän tarinoita nyrkkeilystä ja siellä samalla syödään. Niin mulla on tämmöinen haave, että mulla olisi tämmöinen kahvila, missä olisi ihan normi kahvila, missä tarjotaan
pientä purtavaa ja kahvea. Mä kävisin tietysti kiertämässä ja kertomassa vähän Hanks-tarinoita. Hanks-tarinoita. Vetämässä housut pois. Pöydästä pöytää, yksi vaatekappale vähenee. Mä tiedätkö, semmonen, missä, niin kun, missä sen olisi hyvä aina, fiilis, aina hyvä tiivis tulla. Tunnelma. Missä sen olisi kiva olla, missä mun tytär voisi olla tiedätkö, väellä töissä. Tämmönen haave. Se ei ehkä välttämättä 5 vuoden sisään mahu, mut semmonen ajatus. Mut et kyllä mä niin kun, terveys ennen kaikkea, että jos vaan pysyy terveenä, niin kaikki mitä tulee. Niin no sepä se. Mm. Sepä se. Ja läheisten terveys. Niin. Pieniä asioita loppupeleissä on tavallaan taas suuria asioita, mutta semmoinen, että osaisi kaikesta olla tyytyväinen. Niin kyllä. Sehän tässä on tärkeää. Mutta joo, ja kyllä se huomaa, että esimerkiksi nyt tässä, kun ikä on tullut ja ikä tulee, ja sitten kun ympärillä tapahtuu ihmiselle hyviä, mutta sitten myöskin sairastumisia ja tämmöisiä, niin kyllä sitä huomaa, että sit jos vähän alkaa päätä särkeä, niin sä oot ensimmäisenä miettimässä, että mikähän helvetin kasvaa mulla on päässä. Joo, ja googlettaa, että tai sitten, että niin, tai sitten, että jos on verenpaine ollut, niin sitten on silleen, että okei, että onkohan mulla nyt joku sydänsairaus tai suonisairaus. Tai, et sit, onneksi tässä nyt on kumminkin aika niin kuin terveenä pysynyt ja sitten niin pitkän kuin vaan jaksaa, tiedätkö, liikkua ja nauttia olostaan, niin mä tiedän sitten, että kai tässä pärjää. Eiköhän tässä pärjää. Mitä se on, me ollaan tässä aika hyvä tovi painettu. Tärkein kysymys on vielä kysymättä. Aha. Kysyt sä vai kysyks mä? Kysy sä. Vastaat jos haluat ja ei ole pakko vastata. Tää on vaan jokaiset vieraat aina kysytty. Mutta Esko, mikä on sun lempiväri? Mun lempiväri? Niin, lempiväri. Pinkki. Joo, kysy nyt oikeesti. Kysy oikeasti niitä kysymyksiä nyt, älkää lähde tolle tielle. Vittu, mä oon jokaiset vieraat. Mä tiedän sen, se lukee, se on se, mitä se tuonne viikkoon saa kirjoittaa. Koko yö mä valvoin ja edes kun mietin näitä kysymyksiä. Mut siis väreistä puheella mä rakastan värejä. Niin, kun niin mä huomaan, näkyy, niin, kynnet niin, ja kaikki. Jotenkin mä oon huomannut, että mitä... Mä ajattelin tuossa lenkkareissa, onkohan mitään väriä, mitä tuossa lenkkarissa ei ole? No mustaa ei tässä, eikö on tuossa mustaa. Mut siis jotenkin mä muistan silloin lapsena, että sitä halusi kuulua siihen samaan. Että ei halunnut erottua massasta. Mainstreamissa. Niin, että sä olit silleen, niin kuin, että sulla samat farkut, se oli samat farkkutakit, samat kengät. Nyt aikuisiällä mä huomaan, että mitä enemmän mä jotenkin muutun erilaiseksi, erinäköiseksi, niin sen parempi. Että... Mulla on ihan sama, siksi mä vedän uimapikkareissa. Se mä arvostan sitä. Mut siis... Mä arvostasin vielä enemmän, tietysti, jos sä vaihtaisit ne leopardit tietysti, johonkin Pride-väreihin ja kirkkaisiin. Mulla itse on siis muutamat semmoista. Siis semmoinen väri, niin kuin maalipisaroit täynnä. Se olisi makea, kun sulla olisi kirkkaa. Pitäis mekeen kokeilla. Joo, väri vaihdat vähän. Ei se muuta sun speedo imako mikään, että sulla on vaan enemmän värejä. Ja... Ihan samalta sen, joo. Ei kaunista. Se sitä. Niin. Olisi kaunista. Kyllä, mutta voitais kysyä, hei Esko, sulta muutama kysymys. Mm-hmm. Meillä on semmoinen kysymys patterista. Ja itse asiassa Jonttu saa tehdä tämän. Noniin. Suomen luotettavin sähkötukkukauppa, se on Rexel, sen kaikki tietävät. Tuosta noin, vastaat maks 3 sekuntia aikaa miettiä. Ja vastaat ja heti ensimmäisenä, mitä mieltä ottaa, mikä tulee mieleen. Niin. Kumpi mieluummin? Ja. Ottaisitko mieluummin 1 000 000 tässä ja nyt vai 5 000 € joka viikko elämässä loppuun asti? 5 000 € joka viikko elämäni loppuun asti. Haluaisitko mieluummin puhua valaiden kieltä vai lukea ihmisvauvojen ajatuksia? Lukea ihmisvauvojen ajatuksia. Haluaisitko mieluummin nähdä tulevaisuuteen vai muuttaa menneisyyttä? Toi on paha. Tulevaisuuteen. Ei. Joo. No noista vaiheista joo. Joo. Sitten tulee, tää on aika hyvä. Hitaat aamut vai aikaiset aamut? Hitaat aamut, mutta jos mä menen tekemään radiota, niin aikaiset aamut. Että oot valmis venymään. Olen valmis venymään, kyllä. Haluaisitko mieluummin kyvyn lukea ajatuksia vai kyvyn siirtää aikaa tunnin taaksepäin? Kyvyn lukea ajatuksia. Okei. Okay. Taistelisitko mieluummin paljainkäsin kobraa vastaan vai pesäpallomailalla tiikeriä vastaan? Pesäpallomailla tiikeriä vastaan. Siitä tulisi aika kova battle. Joo. Rakastava perhe vai paljon rahaa? No rakastava perhehän tähän kaikki tietenkin vastaa, mutta mä vastaan, että rakastava perhe. kyllä se huomaa. Niinku, se on kumminkin, se on niin kliseistä, mutta että jos sulla on paljon rahaa ja sä oot yksin, niin sä oot aika yksin. Toki voit sitä rahalla ostaa ystäviä ja
Voiko vaihtaa vielä? Ei, rakastava perhe kyllä. Niin, mutta siis rahallahan periaatteessa saa suhteen. Uuden perheen. Niin. Totta. Raha! Kuka tää on tää tuurimies nyt? Niin. Vesa Keskinen. Vesa Keskinenhan on sanonut, että ei rahat tee onnelliseksi. Se on ihan sama, onko sun 4 vai 6 miljoonaa tilillä. Niin. Totta. Kyllä. Itse asiassa, en ole miettinyt tuolta kantaa. Itse asiassa, niin tuosta tuli muuten keskisestä mieleen, niin mä oon joskus nähnyt Esko niitä roosteja, mitä toi terrassu pitänyt. Ja kyllä. Ne on ollut ihan huikeeta. Sitten mä oon kattonut, siinä on just tää keskisen roosti, niin tässä huomaa, että kummalla on itsetunto kohillaan ja kummalla ei. Että toinen vetää hirveän takit ja muussit, tiedät sä, nollauksen siihen roostitilaisuuteen. Että tekee sen kilven, tiedät sä. Mä oon siis ollut joskus silloin tästä monta vuotta. Mua pyydettiin aika niin kuin viime tippaan TV5 siihen tuotantoon, sen Tuurin kyläkauppias. Joku tämmönen Tuurin kyläkauppa-apulaista. Me oltiin Amanda Harkimon kanssa siinä ja me kuvattiin 20 jaksoa, ei putkea, mutta silleen, että aina niin kuin viikonloppuisin mentiin sinne. Ja mä olin siis siellä niiden hotellissa, Onnentähti-hotellissa, mikä on siis ihan järjetön pytinki. Mutta se ei ole ihan tyhmä se Keskinen. Sanotaan näin, että sillä on omalainen persoona ja tyylisä ja varmasti niin kuin oma tyylinsä, mutta kyllä se osaa fyrkkaa tehdä. Ja sitten sen kautta, kun sä ajattelet niin kuin yksi yhtä vastaan, niin sehän on tosi ujo, mutta se on yllättävän. Niin, mä yllätyn siitä, kun sulla oli se mielikuva siitä, että se on semmoinen känninen vitu. Niin, mikä tulee niin, mutta mulla on ihan sama mielikuva, mutta ehkä tästä tulee just siihen. Ensinnäkin eihän tollaisia omaisuuksia tai tommosia bisneksiä luoda niin, tosta vaan. Mutta se, että just onko ujo kaveri ja herkkä kaveri, että sit kun otetaan suoraan TV-lähetykseen jonnekin, niin ainoa keino on marinoida itsensä punaviinilla takahuoneen. Ja, siis, ja sitten sinne parasvaloihin. Ja sitten ei ole mitään sanottavaa. Tosi sydämellinen ihminen hänen kanssaan. Oli ihan niin kuin siis silleen hauskaa. Mä muistan ikuisesti. Mä mietin, että kun mä oon ollut Hanksien kanssa vaikka missä takahuoneessa ja oon ollut omilla keikoilla vaikka missä takahuoneessa, mutta ikinä en ole ollut sellaisessa takahuoneessa. Muistan, mä olin just eronnut Marttiinasta ja silloin oli tämä Maria Veitalan show. Joo. Ja siihen samassa jaksossa lähetyksessä mun kanssa oli Andy McCoy ja Vesa Keskinen. Mä muistan tämän jakson. Tämä mulla tuli just äsken mieleen, kun mä sanoin, että siitä tulee semmoinen kuva, koska kyllä. Vesa Keskinen ei tiennyt, oliko se menos vai tulos. Kyllä. Se ei ihan oikeasti varmaan tiennyt, missä sanon, se on. Mä sanon, että se takahuone olisi pitänyt kuvata eikä sitä showta. Se oli siis jotain käsittämätöntä. Mä sanoin, että vitsi, että nyt mä oon osa TV-historiaa, kun mä oon tässä näiden kanssa. Se oli ihan, mä mietin, että mä en voi tehdä mitään niin hirveetä, jotta nämä jätkät ei pystyisi niinku, tiedätkö, niin nokittaa. Se oli huikea. Siinäkin täytyy sanoa, että on saatu kyllä, jos tuommoista jätkät on saatu sinne. Ja kato niin. Bäkkäri emäntä, kun se toista viinaa sinne, niin mä mietin vaan, että älä nyt jumalauta tuottaa tätä levet ihan änkyrä. Se oli ihan se oli hurja. Se oli kova kyllä. Hei, ennen kuin lähdetään Tismon kanssa sporttivarttiin, niin kiitos Esko sulle. Kiitos kutsusta. Ja kiitos, tässä voisi jauhaa vaan kuinka pitkään. Joo, niin. Makio oli. Kiitos, että annoit aikaasi meille. Totta kai. Suuri kunnioitus, äijä on painanut pitkään tuolla radiossa. Ja tervetuloa milloin vaan myöskin sit vastavuoroisesti sinne. Että teette hienoa duunia, mä tykkään. Mä mahtuisin radioon tietysti. Helposti. Jos on pari ovesta. Äijä heittää vielä puujalkaa tähän. No. Hei, loppuun ennen kuin mennään sporttivarttiin, niin äijä lätkä äijiesko, niin kuka nostaa Stanley Cupia tällä kaudella? No, mennätkö kotiin päin? Kyllä mä sanon, että Carolina. Carolina nostaa. Se olisi hienoa, se tulisi niin moni suomalainen nostaa. Se on tosi hienoa ja musta niinku, mä toivon, että Carolina nostaa ja nimenomaan nyt sitten Teukkakin on alkanut nyt pelaa niin kuin oman tason, alkaa tulee loukkaantumisen jälkeen. Ja sitten Sebastian Aho, aivan ilmiömäinen. Oh, no, hyvin. Mä en tajua, miten se jatkaa Kotkaniemiä. Mä toivon, että Carolina nostaa. No, hyviä poikia. Just puhuttiin tuossa vähän aikaa sitten World Cupista, että olisi kiva, kun saisi. Tai toivottavasti tulisi, että näkisi oikeasti maailman parhaat. Se oli todella harminen edelliset talviolympialaiset, kun sinne oli tulos kaikki. Olisi nähnyt se Suomen jengi, mikä sillä hetkellä olisi just ollut ihan älytön. Kyllä. Ja on se vieläkin, mutta siinä kohtaa niin olisi ollut kiva nähdä nämä sankarit samassa
Toivotaan, että joku päivä me nähdään, tiedätkö, kaikki Sidney Crosby, McDavid vastaan Suomen, Sebastian Ahot ja Teukat sitten Suomi-paidassa. Mä toivon, koska tota, se on varmaan niiden pelaajienkin unelma olisi päästä tekemään tämmöistä. Kyllä. Tiedätkö, että kunhan vaan nyt kaikki tähdet osuisi kohille, sekin vaatii niin paljon. Kyllä. Carolina voittaa. Carolina, toivotaan. Mennään sillä. Mä aina toivot suomalaiset, niin mä hyväksyn Carolina. Mennään eteenpäin. Kiitos Esko sulle. Kiitos Esko paljon. Kiitos. Keisari! Oota, mä laitan sut ääniä. Vittu, mä en osaa käyttää. Mä oon ihan Salminen, saatana. Onks nyt tämä? No nyt on hyvä. Vartti vedettiin kumista. Täällä on kaksi omaa tuntoa. Kaksi omaa tuntoa. Voisit sä Timo laulaa mulle? Tuiki tähtäs. Tuiki. Vittu mikä jätkä. Hyvä. Hei, voin kertoa, että toi Esko, tästä jaksosta tulee, niin kaikki aikoin rauhallisesti. Siis toi, se Erikäinen oli tossa, niin se niinku rauhallisesti kertoi noita juttuja. Kyllä. Ja mä sanoin, että ei pilata tätä nyt enää millään. Tiedätkö tämmöisen jutun? Niin, älä lähde tuolle tielle. Mutta Eskokaan mun mielestä se hienointa sen kanssa jutella on just se, että ensinnäkin tulee juttu, sä voit jutella mistä vaan. Ja sitten sellainen rauhallinen olemus, niin siinä se on, välittyy, sit se on kiva. Joo, ja mä tykkään. Joo. Ja säkin oot tommonen rauhallinen mies. No tavallaan välillä. Jos me muistellaan viime vuoden pikkujouluja, niin tosi rauhallisesti osaat ottaa itekin. Että. Viime vuoden pikkujoulu? Kyllä. Enhän mä voi muistaa, mitä viime vuoden pikkujoulusta. No mä voin valaista sulle vaikka ensi viikolla sitten. Okei. Joo. Mä voin yrittää muistella siis sen. Sä kävit siellä jossain gaala-illassa ja hajotit puhelimesi ja... Niin viime vuoden. Viime vuoden, viime joulun siis nyt, viime joulun, niin kuin noissa pikkuja. Mä ajattelin, että mennään monen vuodet. No, ei, ehkä viime vuoden. No mut, niin on. Vähän jos housuu kakkas, niin no, se on ihan ei, hyvä. Ei, kun se oli... Muista puhua rauhallisesti. Niin. Kyllä, mutta joo. Se oli kato, sun täytyy ymmärtää, että ei, se on jo sen verran aikaa, että ei niitä voi muistaa. No, tässä on uudet pikkujoulut jo ovella ihan kohta. Kyllä. Mm. Joo. Mm. Joo. Mutta erittäin mukava rupattelu hetki oli nimenomaan sitä ja mä ehkä haluaisin, kun Esko sanoi siitä, että haluaisin semmoisen oman matkailuohjelman, niin mä ehkä toivoisin, että tota se saisi semmoisen, koska olisi kiva nähdä nyt noista Kolumbian juttuja. Todellakin. Enemmänkin, koska se on mulla vaan sen Netflix-narkosi varassa koko Kolumbia. Joo, ne tuli semmoinen fiilis, että voisi lähteä Eskon mukaan, niin se voisi lähteä oppaaksi sinne niin kun näyttää paikkoja. Koska no niin. Se on aina semmoinen maa, että kyllä se ehkä on aika paljon kivempi mennä sinne, jos joku tietää vähän meistä. Joo, kulttuuria tommoseen, että joku opastaa sua, niin se voisi olla kiva käydäkin tommossa. Kyllä, ja mä voin melkein maksaa joku tuplamaksu jollekin kartellille, että kidnappaa sut. Niin, että pelkkä menolippu. Menolippu, joo. Kiva, älä kiva. Ota paluulippuja. Sit sä kuulet sellaisen, mulla teippi suun ympäri seuraava sporttivartti. Niin, sporttivartit vedetään vähän eri tavalla ja kuuluu semmoista erilaista kilinää kolinaa sen takaa. Mutta oli huikea vieras. Joo, oli hyvä. Mutta ei kai siinä sen kummempaa. Ei, muistakaa käydä Instagramissa Texas Peten skaba tällä viikolla myöskin, eli jaossa Texas Peten tuotepaketti. Kyllä, ja kevät hangetaan, alkaa kirkastuu, käykää kattoo Ruka, Levi, Ihkut, siellä on Akale, Tivoli kovimmillaan. Jos ette pääse sinne asti, niin Helsingissäkin löytyy ja Tampereella. Onko siellä semmoista afterski-meininkiä Stadi-Ihkussa? Stadi-Ihkussa. Siis siellähän on, kun vaan tekee semmoisen. Kyllä mä koen, että mä oon siellä saanut pari kertaa afterski-meiningi. No niin. Käytiin, mutta... Kakkasit vähän housuun. Niin. Ei se siitä lähde. Se ei aina kuulu. Joonas, se ei niinku joka kerta kuulu. Jos sulla on tämmöinen perversio, niin minulla ei ole. Mutta siis joo, siellä kyllä, on pitää pohjoisen kannattaa ihkuun mennä katsoa sitä meininkiä. Siellä on kovat afterskiit ja beforeskiit ja väliskiit ja siellä on niinku karaoke kovimmillaan. Ja me engi viihtyy. Siellä on, kun aurinko alkaa paistaa ja on mukavalla fiiliksellä ihmiset, niin siellä on aika hauskaa. Kyllä. Mulla ei nyt ole tähän oikein mitään sen enempää lisättävää. Ei ole. Käykää seuraa Jengi viihtyy podcast Instagramista ja kuulkaas ensi viikko. Tässä kohtaa haluan kiittää kaikkia reissuun mukaan päässeitä. Kiitos. Yes. Moi moi. Moi.